Moi, mä oon Tainaavo, yksi kisakallion opettajista. Sä mietit just tällä hetkellä sitä, että hakisitko tänne kisakallion opiskelemaan ja että mitä nämä opinnot täällä oikein, mistä nämä oikein täällä sitten koostuu. No, täällä opinnot koostuu sekä lähiopetuksesta täällä kisakalliossa että sitten työssä oppimisjaksoista eri työpaikoissa, joissa liikutetaan eri-ikäisiä ihmisiä. Lähiopetus koostuu teoriaopinnoista ja sitten käytännön opiskelusta. Teoriaopinnot koostuu ihmisen rakenteeseen ja toimintaan liittyvistä opinnoista. Ja sitten se käytännön puoli on niitä liikuntataitojen ja liikuntalajien opiskelua. Työssä oppimista opiskelijat tekee erilaisissa liikunta-alan työpaikoissa. Ollaan koulussa. Ollaan yksityisissä liikuntakeskuksissa, kaupungin ja kunnan liikuntapalveluissa. Siellä liikutetaan eri-ikäisiä ihmisiä erilaisissa liikuntaympäristöissä. Mä ja meidän muut opettajat odotetaan just sua opiskelemaan tänne Kisakallio. Hae tänne. Tervetuloa!